huomenta päivää. Nyt katsotaan, miten lähtee kaksi korollaa käyntiin tämmöisessä rapsakassa 30 asteen pakkasessa. Autoja ei ole lämmitetty ollenkaan. Ja eilen oli tää punainen oli käynnissä ja tuo toinen on ollut viikko sitten. Katsotaan, miten ne lähtee pyörimään. Kytkin on jäykkä ainakin. Ei ole ihan herkkä. Joutuuko lämmittämään? Ei ainakaan ihan palmualta. Pitäis huilata vähän. Pitäis uusi. Katsotaan, tuleekohan näyttöä mitä. Saanko siihen elämää? Eikä rupee. Näyttökin on niin kohmas, ettei tuu mitään sit. No nyt se ei. No niin, siihen loppu. Joo, siihen loppu tää. Katsotaan, miten sanoo tää toinen. Tää on ollut viikon verran, että tää voi olla vielä huonompi. Joo, tää ei lupaa mitään. Joo, ei lähe. Näyttäisiköhän täällä mitään, toi näette. Paljonko täällä on pakkasta? Talon mittarissa oli 32. Äsken kävi kuljetusliikkeen auto sanoi, että on 36 tuolla vaihtelevasti ollut. Sitä varmaan jonkun verran on, kun ei näyttökään sano yhtään mitään. Joo, ei siihen tuu mitään tuo. Joo, ei lähde käyntiin. Siellä vähän semmonen mekaaninen ratina vielä. Varttitunnin lämmitys ja akun latausta. Se lähti käyntiin. Tätä en oo vielä toista kokeillut. Vois varmaan kohta kokeilla sitä.
Jännästi on jäätynyt tosi lasinpesuneesta. Näyttää jo 30 se näyttää. Antaa käydä lämpimästi. Latautuu akku tässä. Ja muutenkin vetristyy. Tällä pitäisi ajella, niin kuivas tää sisältäkin höyryt pois. Näkis ajella sitten. Katsotaas, pitäisi tää toinen nari se, kun laitetaan käymään. Tää on ollut vähän pitempään, nyt varmaan nyt parikymmentä minuuttia lämmityksessä. No, sehän lähti. Vähän tuommoista mekaanista narina. Näet on yhtä jäässä. Taitaa laturi olla tässä, mikä pitää ääntä. Toisessa on vissiin jakoketju. Joo. Siinähän ne käy. Tämmöstä öljyä käytän molemmissa autoissa ja on se vissiin jonkun verran jäykkää, kun oli tiputtanut kuitenkin tuolta tää toinen jostain suodattimen jalan tai tuolta suodattimen välistä. Mulla hiasa joskus tekee tätä samaa hommaa kovilla pakkasilla, että se ampuu paineella sieltä tiivisteen välistä. Et kyllä nyt autoja vähän kannattaa lämmittää, vaikka olisi miten hyvät elit. Olevinaan notket. Ei ole niin raakaa käynnistäminen. Kiitoksia kun katsoit video. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi.